Tervetuloa taas mukaan. No niin, kiitoksia. Ja täältähän näyttää tulevan pitkä rivi outlaw-autoja radalle, vaikka niitä muutama on jo tipahtanutkin kisasta lievien onnettomuuksien myötä. Joo. Mitähän siinä kävi se Pellisen auto? Saatko tietää varikolla mitään, että onko Pellisen auto vielä korjattavissa? Kyllä siellä tiimi teki kovasti töitä. Mitä oli paikallistettu välittömästi ja bensa siellä paloi hiukan moottorin päällä ja näyttää olevan tuolla lineupissa. Okei. Auto valmiina. Okei, kuulostaa hyvältä. Entä sitten, oletko saanut Kristiina Niemen tapauksesta mitään lisätietoa? No joo, kyllä keskustelin Kristiinan kanssa ja hän oli ihan hyvissä voimissa. Ja, hyvä. Ja itse asiassa pyysi välittämään tietoa, että jos huomaatte, että tallinne nurkissa lojuu putkirunkokilpuri, joka sopii outlawhon, rullaava tai vaikka ilman akseleita, niin menkää ottamaan Kristiinaan yhteyttä. Okei. Siellä olisi auton korin tarvetta. Tämmöinen viesti. Se oli selkeä. Hyvä viesti, että takaisin radalle mahdollisimman pian. Se oli selkeä viesti. Loistavaa. Hieno asia. Entä sitten, saatko vielä Pulkkisen Antista kuulla mitään? Joo, kyllä sielläkin tilanne sinänsä selvisi, että siellä oli yliannos bensaa ja ilokaasua imusarjaa ja siitä seurasi räjähdyksiä siellä imusarjassa. Ja se oli jo tuossa heti jarrutuksen jälkeen. Kyllä, kohdalla. Siellä syttyi sitten tulipaloa ja auto sitten paloi sen verran pahoin, että korin osiltaan, että nyt tiimi painaa kotiin ja katsoo, että kuinka jatketaan. Okei, eli katsellaan tulevissa. Jos kuukausi riittää, niin pidetään perään. Myös Riihellä parantaa ja näin Viiklund on se seitsemänneksi ja tekee semmoisen mukavan, kato siinä oikein kiva tommonen 85, 85, 87, 89, siellä 67, 89. Joo, tämä tuntuu olevan suosittu aika Outlawssa tänään, tämä 85. Joo. Paljon keskusteltu myös netissä 85 ja okei. Ne on hyviä parannuksia. Ja nyt siellä näyttää olevan sitten pari mustan puhuvaa. Mopaaria, eli vasemmalla radalla Saarisen Mikon tässä kisassa, taikka tänä vuonna ensimmäistä kertaa tänään radalla oleva Dotke Dartti, Mopen pikkulohko, ilokaasut, lenko ja sitten oikealla radalla tämä Hannu Myllärin todella hieno Dodge Avenger, paukkurin entinen auto, johon Hannu on asentanut Chevyn pikkulohkon tuplaturpoilla ja auto tulee liikkumaan todella kovaa. Myllärin turbo on varmasti kyllä nyt viritetty autopaineeltaan siihen, että siellä haetaan ajan parantamista ja joo. Myllärillä 802, 7 varmasti kiiltää mielessä tässä lähdössä. Toivottavasti tämä Mikon kaasuvalmistelu ei ollut liian pitkä. Mitäs tämä nyt näin pöllyttää? No siellä heittää kyllä tuo niinkun Myllärin 83. Joo, ei nyt. Tuli ikään kuin vähän raakoilla pihalle ja siellä hukkaportit iskivät sitten tavaraa ulos. Mikä se oli? Hukkaportti, joka iskee turbon? Joo, siellä näytti olevan hiukan raaka polttoaineen syöttö ja mutta ei mitään ongelmaa siitä. Okei, hyvä, ettei hajannut mitään. Mikko Saarisella on myös pahempia vaikeuksia tuossa matka-aikana ja mies vetäytyy sitten rauhassa. Samalla ratta tarkistetaan, että kyllä, kaikki. Kyllä, uskoisin, että radalla ei ole mitään. Joo, Hannu Kalliomäki muuten valmiina täällä lähtöön ja Tero Karanen. Tässä tulee kyllä todella tiukka lähtö, se on ihan varma. Elorannan 2 erittäin kovaa haastaa. Elorannalla 7700 tuo ykkösaika. Ja sitten täällä on Kalliomäki 7738 ja Karanen 7832. Kyllä on tiukkaa rivistöä siinä. Totta. Hinaukseen menee Saarisen auto, se tässä nyt kestää hetken aikaa. Joo, ilmeisesti se auto sammui sitten tuonne radalle eikä jaksanut rullata pois. Ja tässä on sinänsä mielenkiintoinen tilanne, että Kalliomäen jälkeen sieltä tulee Eloranta vuoroon. Eli Kalliomäki on tällä hetkellä kakkosena 38 000 osaa
johtavaa Elorantaa perässä, ja mikäli Kalliomäki pystyy kuittaamaan tästä Elorannan edelle, niin Eloranta pystyy vielä tekemään kuittauksen tässä. Kyllä. Kalliomäen jälkeen. Kyllä, mutta kaksi seuraavaa lähtöä on ne, jotka ratkaisee nyt tilanteen tässä ryhmässä. Mylläri ei pystynyt parantaa. Toisaalta en tiedä, mitä tuo lämpö tekee. Siellä on varmaan 24 astetta edelleenkin ulkoilman lämpötila. Onko tämä liian lämmintä? Sitten mene ja tiedä. Mitä sä luulisit, että toi vaikuttaa outlaw-autoihin? No kyllähän tämä tietysti vaikuttaa kaikkiin polttomoottoreihin. Että jos on liian kuuma ja happipitoisuus ilmassa laskee, niin tehoa saadaan moottorista vähempi ulos. Mutta toisaalta rata on toiminut tänään tosi hyvin, että niin, aika ei välttämättä huonone, vaikka teho pikkasen putoaisikin. Niin ja sitten tuossaan tuli unohdettua, Karanenhan on tässä samassa ryppäässä ihan, ja Karanen on tässä lähdössä, mitä tekee Tero. Hän voi kiilata kärkeen yhtä hyvin niin kuin Kalliomäki ja Eloranta. Se on ihan totta, eli se selviää ihan lyhyessä ajassa, mutta tässähän on vielä yksi kierros sitten jäljellä tänään, eli tossa, joo, toivottavasti jo päästään ajamaan yksi rundi niin vielä. Niin. Päivän neljännen kierroksen autot on tossa jo valmiina, eli ET-ryhmä on tulossa. Siellä on vielä. Lähden kerran vielä ja mitäs käköllä? Mitä löysit? Tuossa Kalliomäen etunäyttäjä niin täyttää tänään vuosia. Komeasti tuntuu syntymäpäiväsankari sinne juokseva. Anna mennä ja onnea kanssa ja menestystä valitsemalle uralle. Tuliko komeasti juoksi? Ei, Hassomi, tuliko olisi pyöreitä? Ei tullut pyöreitä, tai tietenkin se väittää, että se on 20, mutta kyllä me tiedetään, että ei se ole. Joo. No, onnittelut nyt kuitenkin. Joo, vaikka 20-kyppisellä on. Just, asia selvä. No niin, onnittelut myös Mikalle täältä suunnasta. Ja tässähän on todella tiukka lähtö tulossa, että Kalliomäen 7738 ja Karasella 7832. Eli hyvinkin tasan tarkkaan yksi kymmenys on tässä vaiheessa eroa, ja molemmilla on potentiaalia parempaan. Joo. Ja molemmilla on itse asiassa Prostokkeri-autot. Entiset Prostokkerit ja 500-set vapaasti hengittävät moottorit niissä. Kyllä tehoa on, ja vaikka aerodynamiikka on myös sitä luokkaa, että ei taatusti ole estämässä. Seitsemän kahdeksan yksi. Karanen parantaa, mutta ei riittävästi, ja 8-0 vetää Kalliomäki, ei pysty parantamaan. Karanen nyt ainakin lähestyy, mutta on sen verran kaukana vielä Kalliomäki, että ei pysty. Eli ei tällä kierroksella ainakaan ratkaisua. Ei tullut, että nyt nähdään sitten Virtala sieltä kanssa. Tulee varmasti pintoa puhkuen ja omaa aikaansa pyrkii parantamaan. Katsotaan sitten paljon, kun se tulee. Virtala on tällä hetkellä kuudentena. 85:llä, joo. 85:llä tulee varmasti sieltä menemään paljon luempaa. Elorannalla tämän kierroksen jälkeen piikkipaikka erittäin todennäköisesti säilyy, mutta katsotaan, pystyykö hän parantamaan tuosta 7700. Joo, kyllä Elorannalla niin osuessaan kohdalleen kaikki mahdollisuudet on kyllä vaikka minkälaiseen aikaan. Semmoinen käsitys mulla on, että tästäkin on tilaa vielä parantaa. Kyllä tässä on, että heillä on vähän niin kuin sisäänajossa tämä uusi moottori, ja sieltä haetaan sen suorituskykyä nyt. Onko se nyt tälle kaudelle hankittu? Mahdollisesti. No uudekko, sanotaan uudekko näin. Uudekko moottori. Joo. Ilmeisesti viime kaudella tehty, tai tässä talven aikana. Okei, okay, joo. Tämä ja näin. Tässä on tosiaan hyvä taas kaksi tällaista ei-jenkkiautoa turbotekniikalla Outlawssa kilpailemassa kärkisijoista. Kyllä, ja todella kärkisijoista. Toinen näistä on ykkösenä. Ykkösenä sekä ensimmäistä kisasta että tälläkin hetkellä paalupaikassa kiinni. Joo, kyllä. Virtala lähestyy pre-stagea näin valmiina suoraan stagein painelle, ja sitten tulee vielä Elorannalla.
aika on 7.501. Se on 20. Se on ennätys tiimille. 7.501. Mielestäni Outlaw on kaikkien aikojen. On, se on totta. 7.501. Tuota on hankala mestä. Ex-Outlaw raja on 7.500. Eli jos tuosta vetäisi ennätyksen paremmaksi, sitten tuota... Tarkalle vetää. Aika tarkalle vetää. Nimittäin todella se... hieno suoritus Elorannan tiimiltä. Eikö 7.49, jos jo on hylky? Siltä se... kierrokselta on hylky. Niin, sitä tulosta ei vaan hyväksytä, joo. Joo. Eli tuota, Outlawn ajettu ennätys on tässä, mutta backupia sille ei ole, eli se ei ole virallinen Suomen ennätys vielä. Minusta toi ei riitä toi. Eiku, miten se nyt menee tämä sääntö tuon? Pitääkö se jättää jälkeen? Se joka prosentin sisään. Samassa kilpailussa, mutta... Onko se, käykö se edeltävä lähtö? Seuraava lähtö ajaa. Niin, seuraava tai seuraavista joku. Parempi etten kommentoi tuohon mitään. Joo. Mutta todella hieno veto, 7501 Mika Eloranta Toyota Celicalla. Outlaw laittelun ehdottomassa kärjessä kakkosena. Hannu Kalliomäki 7.738 ajallaan. Kalliomäellä puolestaan loppunopeus 304 kilometriä tunnissa, joka on mielestäni Outlawn nopein loppunopeus. Olisiko näin? Kyllä joo. Näin on. Joo, ennätykseen päivä. Ja nyt sitten Pellinen siellä oli tulossa viivalle jo Camarolla, mutta nyt siellä jotain. Ilmeisesti autosta tulee jotain tavaraa tai tippoja radalle ja auto työnnetään pois. Toivottavasti ei mitään isompaa mennyt, koska auto saatiin tuon pahalta näyttäneen palon alun jälkeen kuntoon. Mutta vaikea sanoa, että mikä oli nyt tilanne, mikä siinä tuli päälle. Mm-hmm.